Joo, no kesähän ollaan reenattu hyvin. Eka oltiin tuolla lenkkipolulla ja nyt sitten elokuusta salissa ja vähän uusia juttuja reenattu ja uusia miehiä tullut kans rosteriin, niin käyty vähän pelitapaa läpi ja muuta, niin hyvältä näyttää. No Harkkamatseessahan oli paljon hyvää, että siinä oli liigajengiä vastaan pelattiin hyvin ja voitettiinkin, mutta vähän ailahteli, että siinä tuli tietysti kesälle tyypillisesti niin helppoja virheitä, mistä kaveri sitten pääsi rokottaan, että mun mielestä pelattiin aika hyvinkin reenipelejä, mutta sitten vastustaja sai aika helppoja maaleja, että ne pysyi sitten tiukkana tai hävittiinkin, että ei siinä, mutta kesälle tyypillisiä juttuja, että en näe siinä mitään niinku huolenaihetta, että ihan hyvää peliä. Joo, varmaan on kyllä aika kovatasoinen ja tasainen sarja, että tulee paljon kovia pelejä eikä ole yhtään helppoja pisteitä kyllä, että kaikissa peleissä pitää olla täysillä pelissä mukana, jos haluaa 2 pistettä saada, että siellä on monta jengiä kärkkymässä sitä kirkkainta, että hienoja pelejä tulossa. No Steelers on aina hieno kohdata, että hienoa, että se on tässä heti alkuun, niin siinä on varmasti vähän ekstra latausta mukana, muutama tuttu kaveri siellä itelle vielä pelaa niin tuo vielä vähän ekstra latinkia siinä. Hyvä joukkuehan siellä on ja näin. Joo, meillä on kyllä nuori ja nopea ja todella taitava jengi, että lupa odottaa paljon, mutta ei voi kyllä napit auki lähteä, että pitää kyllä joka pelissä olla 100% hereillä ja antaa kaikkensa, että puolivaloille ei tule kyllä yhtään pistettä, että pitää joka peliin keskittyä ja mennä peli kerrallaan, niin sitten on keväällä kiva.